Takaa nurin, Simo rikkoo ja tuleeko varoitus? Kyllä. Kakaalla itselläänkin on varoitus, on myös maali. Mielenkiintoinen peli kyllä sinällään taas ollut täältä Brassimin. Huikea laukaus, mutta sana rehellisesti sanoi, ei nyt ihan hirvittävästi sen jälkeen ole kyllä pelissä näkynyt. Siinä Kakaa ja Simo tekevät sopimuksen, että Simaokin tulee sitten, kun Kakaa perustaa sen kirkon Madridiin, niin sinne vierailemaan ja messuomaan. Niitä nyt on tulossa Kakaan lupauksen mukaan, tai oikeastaan Kakaan kauniimman osapuolen lupauksen mukaan. Caroline nimeltään tämä Kakaan vaivo, joka tässä vastikään ilmoitti aika merkittäväkin asia madridilaislehdistölle, nimittäin se oli Jumala, joka antoi rahat Kakaan siirtosummaan, eli 65 miljoonaa euroa kesällä. Mikä on tietysti äärimmäisen hieno ja sympaattinen asia ja koko maailman ja tilannetta ajatellen, kun on tämmöinen taloudellinen iso kriisi ollut päällä ympäri maailmaa ja paljon hädässä olevia lapsia muun muassa Afrikassa. Vanuatu ja Sierra Leone oli siinä listalla ensimmäisenä sitten heti Real Madrid, mutta Jumala päätti antaa nyt sitten Real Madridille ne rahat. Nyt Simo nostaa Forlanille, Forlanin keskitys ei onnistu. Pääasia kuitenkin, että Kakaa saapui Real Madridiin. Näin ajatteli Caroline. Jonka mielestä nämä rahat muuten olivat edelleen tähän haastatteluun pohjautuen Jumalalta hänen sopimuksensa tai osa sopimuksesta, koska Karoliina oli lupautunut pysymään neitsyönä aina avioliittoon asti. Ja hän piti lupauksensa, näin sitten Jumalakin piti. Mikä toisaalta taas sitten on ihan sympaattinen hinta siitä, että on pysynyt neitsyönä. 65 miljoonan euroa arvoinen juttu näköjään. Nyt Kakaalle pallo! Benzema on paitsiossa.